Joo. Hyvät naiset ja herrat, tervetuloa varajohtaja Heikkilän huvilaan. Tässä ensimmäisenä kun saavumme sisään, näette eteisen, mihin olen juurikin jättänyt minun hienot kengät. Niin kuin näette. Aivan juuri näin. Sitten löydän minun takkahuoneeseen. Tässä on tämä minun ihana takkahuoneeni, missä vietän aikaa yleensä useita tunteja juoden olutta ja maistellen hiukan konjakkia. Sitten seuraavaksi siirrymme tänne minun keittiöni. Tässä on minun puuvarastoni juuri tässä vieressä, niin kuin näette, hyvät naiset ja herrat. Sitten siirrymme tänne keittiön puolelle. Tässä näette, minulla on tässä keittiö ja ruokailutila. Vietän täällä usein aikaa syöden, yleensä hansenmaksapalleroita ja muita luonnonantimia. Niin kuin näette. Tässä seuraavana näen tämän minun makuosastoni. Tässä vietän yleensä aikaa maaten yleensäkin useita tunteja, riippuen tietenkin tilanteesta. Näin, tässä olette nähneet näin niin kuin tämä minun huvilani. Minun kylpyhuoneosastoni on valitettavasti nyt huollossa, sinne ei pääse. Pyydämme anteeksi. Ja siirrymme seuraavaksi tänne minun hygienisen osastolle, eli paskahuussiin. Niin tiedät. Tässä näemme tämän minun kauniisti rakennettu paskahuussin ergonomisesti suunnilleen kahvan, mistä voimme alkaa tämän kyseisen oven. Tässä se näkyy kokonaisuudessaan. Tää on kaikki mitä ihminen voi tarvita, jopa paskaa. Noniin. Ja tässä on aivan fantastiset maisemat. Niin juuri tässä näkyy tämä kaunis peltoaukema. Ja tuolla tietenkin minun ratakirja Dahatsoni. Daihatsuhan on 8,5-kuutioinen pakettiauto, joka on varustettu kahdella liukuovella ja 6 eri ikkunalla. Tää autolla on pituutta 2,80 senttiä ja leveyttä noin 1,40 ja vetää tämä kyseinen ajoneuvo takavetoon ja on varustettu 12 tuuman peltivanteilla. Tämä on tämä Eagle-malli, jota ei ole varustettu kuin vain harvoissa eri kaupoissa. Se on tämmönen kameleonttiväri, sitä voi täältä vähän ripusta pois. Oi, tästä se näkee Daihatsu ajaa ja ihastuu. Täällä saavumme seuraavaksi, minä voin esitellä teille sisätilat. Täällä on nahkapenkit, mutta kun tämä on vähän niinku minun teata, niin se on vähän niinku piilossa täällä nämä peitetty. Se on liukuovet edessä takana. Takana on tällaiset käännettävät penkit. Näitä voidaan liikuttaa ihan niinku siihen asentoon, mihin itse haluaa. Tässä se oli lyhykäisyydessään tämä minun Dahatsu.